ennen kuin lähdet selvittämään totuutta itsestäsi, niin kysy itseltäsi, että oletko varmasti valmis kohtaamaan sen. Tein vuosia sitten selvitystä eräälle toimitusjohtajalle hänen pyynnöstään, että mitäköhän hänen organisaationsa ikään kuin syvissä riveissä mahtaisi tapahtua. Ja yksi vastaus, mikä sieltä tuli, niin kuin aina tulee, on, että työntekijöiden mielestä hän johto on täysin kelvoton ja niin edelleen. Työntekijät usein ovat sitä mieltä, että johto on aivan kelvoton ja kaikki täytyisi vaihtaa, joten tämä on jo tämmöinen tietynlainen vakio työelämässä, että sen voi ikään kuin vähentää siitä kokonaisvastausmäärästä. Mutta kyllä siellä yleensä on jotain ihan varteenotettavia pointtejakin ja johdon olisi kyllä hyvä hyvin herkällä korvalla yrittää kuunnella, että voisikohan täällä asua jotain sellaista, jota me emme ole itse nähneet. Ja tein kerran selvitystä eräälle toimitusjohtajalle, että mitä mieltä hänen organisaationsa hänestä voisi olla. Ja sitten kun käytiin tuloksia läpi, niin hänen vastauksensa oli melko yllättävä. Hän nimittäin sanoi, että en minä kyllä tällaista itsestäni tai meidän johtoryhmästä tunnista. Niin, sokeat pisteet ovat siis todellakin, ne ovat sokeita meille itsellemme. Ja se vaatii melkoista kypsyyttä, että uskaltaa katsoa itseään ulkopuolisesta perspektiivistä ja miettiä, että mitäköhän minulta on mahdollisesti jäänyt näkemättä.